Hyvää päivää mun puolesta. Tulen tosiaan Hämeenlinnasta. Kanta-Hämeen alueella on oma Hämeen Lape-hanke. Ja siinä me kehitetään tätä perhekeskusta, tai se perhekeskus on niin kuin mun vastuualueella sitten tämän kehittäminen. Mutta siihen liittyy nämä sähköiset palvelut, ja yhtenä sellaisena on meillä ollut tämä kompassi. Ja tosiaan, näkyykö siitä läpi yhtään sitä tekstiä? Hyvä, niin jatketaan. Eli se on sähköinen menetelmä, johon siis päästään mistä tahansa koneelta käsiksi, kun sinne on sitten tunnukset. Ja se on tarkoitettu asiakkaan elämäntilanteen itsearviointiin. Eli ei niin, miten työntekijä näkee sen asiakkaan tilanteen, vaan miten asiakas itse näkee oman tilanteensa. Mutta se tehdään aina työntekijän kanssa. Ja se tekee siitä erinomaisen vuorovaikutuksen välineen. Eli siinä voidaan koko ajan keskustella ja pohtia yhdessä, että miltä se asiakkaan tilanne näyttää. Mutta se on myös aivan oivallinen väline siihen, että löydetään niitä palveluita, mitä se asiakas tarvitsisi juuri siinä tilanteessa, mikä hänellä on. Ja myös niin kun voidaan tehdä useampi kompassi, ja ne menee siinä järjestelmässä päällekkäin, jolloin siitä nähdään myös se muutos. Miten se asiakas kokee, että hänen tilanteensa on muuttunut. Mutta myös siinä käydään läpi niitä kaikkia palveluita, mitä asiakkaalla on, eli koordinointia ja verkostojen vahvistamista tulee siinä samalla sen kompassin kanssa. Näytinkö mä äsken tätä diaa? Okei. Okay. Mä puhuin tästä diasta. Eli siinä meni kaksi diaa sitten kerralla. Mutta nyt siis. Mennään sitten uudestaan tämä dia. Ja se on kehitetty Hämeenlinnan kaupungin ja yrityksen, eli tämmöisen Graphing Life Oyn yhteistyönä, alun perin aikuisten palveluissa, eli työllisyyspalveluihin. Mutta tilanne on vähän muuttunut, eli sitä on laajennettu moneen suuntaan. Siellä on monenlaisia kompasseja tällä hetkellä. Ja myös se Graphing Life on myynyt tämän tuotteen FCGlle. Ja tällä hetkellä FCG on sitten tämä, joka hallinnoi tätä palvelua. Ja tosiaan silloin, kun Lape-hanketta suunniteltiin, niin otettiin se, että pilotoidaan tätä kompassia koko Kanta-Hämeen alueella. Kompassi on visuaalinen, jäsentävä ja helppokäyttöinen menetelmä, jonka tarkoitus on edistää ja vahvistaa vuorovaikutusta, verkostotyötä ja palvelujen koordinointia. Kompassia käytetään niin aikuissosiaalityössä, lastensuojelussa, erilaisissa työllisyys- ja ohjauspalveluissa kuin koulumaailmassakin. Sitä kehitetään myös maahanmuuttotyöhön, ja vammaispalveluihin. Kompassi tekee näkyväksi sen keskeisen palveluverkoston, jota asiakkaan palvelutarpeeseen vastaamisessa tarvitaan. Se tukee vuorovaikutusta ja asiakkaan omaa ääntä ja pyrkii sitä kautta tukemaan myös asiakkaan osallisuutta ja oma-aloitteisuutta. Asiakas ja ohjaaja käyttävät yhdessä asiakkaan kompassilla tuotettua tietoa elämäntilanteen, mahdollisten aputarpeiden ja ohjauspolkujen selkeyttämiseksi. Kompassi visualisoi asiakkaan tilannetta keskeisillä elämänalueilla. Työllistyvyys, koulu tai päivähoito, terveys, psyykkinen hyvinvointi ja toimintakyky, arjen sujuvuus, talous, osallisuus ja sosiaalinen tilanne ja osaaminen. Menetelmässä vastataan myönteisesti muotoiltuihin väittämiin, arvioiden niitä numeerisesti tai symboleilla. Asiakkaalle voidaan tehdä useampia kompasseja prosessin aikana. Kompassi antaa selkeän, visuaalisen näkymän, jota katsomalla ja siitä keskustelemalla saadaan arvokasta tietoa siitä, miten asiakas kuvaa muutosta. Kompassin rinnalla voidaan käyttää muita hyväksi todettuja menetelmiä ja mittareita, täydentäen toinen toistaan asiakkaan parhaaksi.
Asiakkaan elämäntilanteen hahmottaminen tuottaa vaikeuksia pitkälle menevässä työnjaollisessa prosessissa. Haasteena on, miten palveluita yhdistetään asiakkaan tilanteeseen ja yhtäältä se, miten palveluita yhdistetään toisiinsa. Ja että tämä kaikki toimii mahdollisimman hyvin kokonaisuutena. Olisiko konehuoneessa joku, joka voisi pysäyttää tämän? Tarjoakin eri... Kiitos. Saisinko mä sen mun diaesityksen takaisin? Kiitos paljon. Eli sitten mitä me ollaan hankkeessa tehty, niin ollaan tosiaan ihan ostettu tämä menetelmä kokeiltavaksi ja jaettu niitä käyttäjätunnuksia, testattu perhekompassia. Mutta siinä tuli semmoinen tilanne, että me todettiin, että se perhekompassi ei tuo sen lapsen tai nuoren ääntä ollenkaan näkyviin, että se usein tehtiin aikuisten kanssa. Eli sitten kehitettiin kokonaan uusi kompassi lapsille ja nuorille. Ja testattiin sitä ja saatiin siitä ihan toimiva, eli se on nyt niin kuin siellä yksi kompassi. Sitten asukaskompassia suunnitellaan, eli silloin kuka tahansa voisi mennä itse sinne ja tehdä sen kompassin. Ja tähän tulee myös tosiaan tämmöisen palvelukytkennän kautta myös sitten näkyville ne palvelut, että missä elämänalueilla asiakkaalla on haasteita, niin mitkä palvelut niihin voisi vastata. Ja hän voi tosiaan ihan omatoimisesti hakeutua sitten näihin palveluihin. Sitten mitä hyvää? Mitä hyvää tästä ollaan saatu palautetta? Niin tosiaan se, että hyvin selkeä, visuaalinen ja konkreettinen, niin asiakkaat ovat olleet tosi tyytyväisiä siihen. Ja varmaan sitten näillä lapsilla ja nuorilla niin tämä, että tämä on sähköinen ja tämä on tämmöinen hieman ehkä pelillinen. Eli he voi siinä laittaa näitä ja sitten sieltä tulee joku hieno tämmöinen hämähäkkikuvio. Mutta se, että mitä me ajatellaan, niin tämä on oikeasti tuonut tosi vahvasti esiin sitä lasten ja nuorten ääntä. Että miten he itse näkevät sen perheen tilanteen ja heidän oman tilanteensa. Ja miten sitten sen kanssa voidaan keskustella vanhempien kanssa ihan uudella tasolla. Työntekijät ovat myös olleet hyvin tyytyväisiä ja myös tämmöinen mahdollisuus, että tieto liikkuu työntekijöiden välillä, jos asiakas antaa siihen luvan, että asiakkaan ei tarvitse aina kertoa niitä samoja asioita uudestaan. Mä ihan nopeasti näytän vielä ihan organisaatiotasolla, minkälaisia hyötyjä. Eli pystytään sitä vaikuttavuutta seuraamaan ja monia muitakin asioita, mitkä se kompassi tallentaa sinne tiedoiksi. Niin sitä kautta päästään ehkä semmoisiin asioihin käsiksi, mitä organisaatio sitten taas haluaa. Ja myös sitten tietysti, että eihän tämä täydellinen ole. Eli on paljon vielä kehitettävää. Eli siinä ei esimerkiksi ole linkkiä asiakastietojärjestelmiin, eli se pitää aina erikseen tallentaa. Ja tämä oli ainakin työntekijöiden mukaan iso haaste. Mutta myös sitten näitä tulevaisuutta, että miten ODA. Ja myös se, että tulee aina uusia menetelmiä, niin onko tämä sitten jatkossa vain yksi uusi menetelmä vai onko tämä oikeasti niin kuin semmoinen, mikä otetaan käyttöön. Me tietysti toivottaisiin, koska tästä on kuitenkin näitä isompia hyötyjä kuin näitä haittoja. Mutta katsotaan, miten käy. Kiitoksia.